Moi. Hetkellä kun mä kuvan tätä videota, meidän kanavalla on 648 tilaajaa. Tää on ihan sairas numero. Kun mietitään sitä, että suuri osa teistä on tullut tänne kanavalle viimeisen viikon aikana. Meillä on melkein 13 000 katselukertaa viimeiset 7 päivät. Wow. Kiitos. Kiitos jokaiselle. Kiitos jokaisesta tilauksesta, tykkäyksestä, kommentista. Miten mahtavaa on lukea niitä kommentteja ja miten paljon se motivoi tekemään taas lisää ja lisää videoita. Ja sitä mä voin luvata, että niitä on tulossa. Kun me aloitettiin tää uusi kanava, tää oli pelottava. Koska vanhan kanavan kanssa on nähty vaiva 2 vuotta ja aloittaa taas uudesta alusta. Ja mua pelotti ehkä eniten se, että tää kanava on nyt suomeksi. Ja tää oli pelottava hetki. Mutta te suomalaiset olette näyttäneet, että ehkä tää olisi pitänyt aloittaa jo aikaisemmin. Iso kiitos jokaiselle. Ja niin kuin mä oon tässä parissa videossa maininnut ja jos postauksessa, me ollaan nyt Taisin kanssa tänään viikonloppuna menossa ensimmäistä kertaa Power Truck Showlla Härmä Power Parkissa. Se tapahtuu sitten nyt 7.–8.8. Nyt heti viikonloppuna. Ja kiitoksena siitä, mitä te olette tehnyt meidän kanavalla. Mulla on täällä yksi lippu. 2 päivän lippu, mitä me halutaan antaa just sulle. Yksi teistä voi voittaa tämän lipun. Tarina on hirmu helppo. Koska aika sinne tapahtumaan aika lyhyt, ei ole paljon aikaa suunnitella tai miettiä. Mutta jos sä pääset sinne, jos sä haluat mennä sinne, jos sä olet menossa sinne ja sulla ei ole lippu, laita alas kommentti. Mistä paikkakunnalta sä katselet meidän videoita? Mistä paikkakunnalta sä olisi tulossa sinne? Ja yksi teistä voita tämän lipun itselleen. Mutta koska tämä on paperilippu, fyysinen lippu, meidän pitäisi nähdä jossain. Me asutaan Turussa, jos sä oot jostain täältä, jos voittaja on täällä Turusta, me voidaan tavata missä vaan, sä saat lipun. Jos sä oot jostain kauempana, sit parasta olisi, jos me tavataan perjantaina Härmässä, Power Parkin portilla, missä vaan. Ja vielä kivempi, jos sulle sopii, että me kuvataan tää lipun antaminen sulle. Tää olisi mahtavaa. Mutta tarina on hirmu helppo. Sanotaan, kello on nyt 13.00. Torstaina 13.00 suurin piirtein sinne keskipäivään. Me arvotaan tää lippu yhdelle teistä. Jos haluat voittaa, laita alas kommentti. Ja muista, tilata kanava. Laita tykkäys, laita kommentti. Ja kiitos vielä jokaiselle. Nähdään ehkä just sun kanssa Power Truck Showlla. Heippa!